Päällimmäisenä vuodesta 2022 jää mieleen se, että niistä ikävistä asioista, joita maailmassa on jyllännyt, niin siitä huolimatta niin kotimaassa kuin meidän viennin rahoituksen puolella suomalaiset yritykset ovat toimineet hyvin aktiivisesti ja meidän rahoituskysyntä on pysynyt korkealla. Suomen teollisuuden rakenne on niin investointipainotteinen, että koemme ikään kuin jälkisyklisesti näitä maailmassa olevia tapahtumia. Kun muu maailma ehkä sukeltaa alaspäin, niin isot suomalaiset vientiprojektit usein kuitenkin jatkuvat pidemmälle. Jos Finnveran toimintaa tarkastelee operatiivisesti, eli ihan niin kuin tässä ja nyt, niin vuosi 2022 voisi sanoa, että meni erittäin hyvin. Mutta nämä suuret tapahtumat, mitä maailmassa ja kotimaassa on tapahtunut, on edellyttänyt meitä kirjanpidollisia isoja varauksia vuodesta 2020 lähtien. Ja näiden varausten muutokset vaikuttivat meidän tulokseemme huomattavan paljon. Tämän alkaneen vuoden osalta itse näkisin kolme keskeistä tekijää, joilla on suuri vaikutus. Ensimmäinen on tietysti globaali talous. Eli kun ekonomistit ovat vähän eri mieltä siitä, että tuleeko taantuma, ja jos tulee, niin kuinka pitkä ja kuinka syvä, niin tällä on tietysti vaikutusta siihen, millaista kysyntää meidän vientiteollisuus näkee ja miten taloudelliset aktiviteetit kotimaassa toimivat. Toinen on sitten geopolitiikka, eli maailmassa tapahtuu asioita, joilla on vaikutusta sitten myös siihen, että miten ja kenen kanssa kauppaa voidaan käydä ja millaisia vaikutuksia sillä on myös talouteen. Ja kolmantena tietysti maassa on eduskuntavaalit ja tuleva eduskunta tulee osaltaan vaikuttamaan siihen, että mikä on taloudellinen toimintaympäristö maassa toimiville yrityksille. Ilmastonmuutoksen hillintä on meidän toimialalla ihan keskiössä. Toisaalta meidän täytyy rajoittaa sellaisia hankkeita, joilla on huonoja ilmastovaikutuksia. Ja toisaalta meidän täytyy löytää keinoja, joilla voimme kannustaa yrityksiä etsimään hankkeita, joilla on myönteisiä ilmastovaikutuksia. Ja tässä on kyllä keskiössä kansainvälinen yhteistyö. Eri maiden, Finnverojen välinen yhteistyö, eri maiden väliset sopimukset ja sitten neuvottelut, joita käydään muun muassa OECD-tasolla. Finnveran asenne tulevaisuuteen on erityisesti sitä, että meidän asiakkaidemme menestys hyödyttäisi Suomen taloutta.